No niin, tervepä taas kaikki pienet katsojat siellä. En saa paskapallolle tällä kertaa. Mennään varmaan vaan ihan perus Search and Destroy-matsiin. Search and Destroyista on tullut tällainen pieni sarja meille. Aha, meillä on tällaisia tyyppejä siellä. Näin on vähän kuumottaa, kun meillä on näitä isolevuisia täällä. No, mä tykkään huonotista, mutta pelaan sitä niin usein, niin ei sitä viitti aina ottaa. No, sehän tuli. Ai ei, kun mä sitten. No niin. Ja me saatiin vielä 12 muuta tänne. Jaa, sulla oli Dark Matteri. Sä oot level 300. Jes, me saatiin nää kaksi meidän puolelle. Nää kaksi toiselle puolelle. Nää on ehkä vähän parempia, ei täällä Dark Matteri tällaiset. Näille kummallakaan Dark Matteria. Tässä ne vaan haluu näyttää sitä. Mut jos sä oot 300 levonne ja sulle Dark Matteria, niin siinä on jotain vikana. I love my guns. Kuten että tossa lukee love my guns, mut paska nimi. Jos nyt itse sanoisin, no ei, kaikki nimet on hienoja. Paitsi mä vihaan niitä, mitkä on vaan niinku jotain XXX numeroita ja random kirjaimia XXX. Yleensä mä menen olla tästä. No niin. Okei. Okay. Ui saatana. Toi äijälle se oli ihan semmosti joku plääni. Kato mä jäin tuijottelemaan, kun se on tossa lampun päällä ja molemmat kuoltiin. Vittu. Plus kuka menee nyt lampun päälle? Aika kännän kuulon. Pärärärä. Tärärä. Tärä. Sehän meni hyvin. Vedessä luoti hidastu yhtään nykypäivänä. Mennään varmaan A:lle. No niin, saatiin killi siitä vielä. Sisällä on jengi, älä mene sinne. Miss mun kamo on tästä? Äijät oikeesti, miksi kahden viitosta? Plänttää pommia alle. Nyt on yksi elossa. Jaa. Se on 1-1 peli. Miksi tuolla tyypillä ei ole yhtä kuolemaa? Koska miten se sitten kuoli? Silloin viime ekalla kerralla. Vois mä vaan tyhmä. Taidan olla vaan tyhmä, mutta miksi sillä ei ole yhtään kuolemaa? No niin. Joo. Bowie knife ite ottaisin tosta vai. Tuo ketään.
Äijä, et sä nyt voi tehdä tuolla laitettua sun kirveen kaa. Sä et ole lamppu. Siellä ei ole ketään. Yksi tyyppi leikkii lamppua tuolla ja me kaksi vähän yritetään. Ette ole lamppu. No niin, voi vittu. Seuraan tää lamppua ja mä nyt en luota tähän. Koska lamppua ja on aina lamppua. Joo, mä seuraan sua. What you gonna do about it? Fuck! Miten mä en saanut tätä? Mä olen, miten se yksi tyyppi kuoli? Se meidän ampumies. Rippasiko lamppumies tohon? Ei. Lamppumies oli Spectre, niin ei se nyt voi tohon ripata. No ei se mitään. Sain ihan killiä jenäjän lamppumiehen. Ei vitsi. Se on tää äijä. Se ei ole tehnyt mitään hyvää tälle tiimille. Siis se on tää äijä tässä. Liiku lamppumies. Lamppumies. Onks sulla joku ongelma? No niin. Lamppumies eteenpäin. Emme voida jättää sua tänne. Nyt sä siis ruohomies. Fine. Stater, vittu, me kaikki kuolaa. Lampi, me ollaan 200, miten te vastaa. Terve! Miten menee? Onks niinku... Vittu, mä oon jumissa. Tuossa on paska pitää ääntä. Got him. Loistavaa duunia. Ota tohon. Mitä vittua? Mä en tähän ymmärrä tätä sun taktiikkaa, lamppumies. Mitä sä yritit tässä? Lamppumies, älä jätä mua. Lamppumies. Älä mene. Mitä vittu? Aa. Vittu lamppumies, koko peli on vaan jossain fucking paikassa ja sitten tota makailee ja sitten tota ihmeen niinku kuolee tänne ja mä kuolen tähän tomahawkiin. Rip elämä. Ai saatana. Ei mitään, mä oon kakkosena. Ja mulla on overdrive. Mä oon pakko käyttänyt overdrive tässä matsissa. Näkyy tosta liikaa. Noin, se on tarpeeksi. Vittu! Vit! Se kerkesi niinku meidän spawniin nyt jo. Voi jumalauta. Ei. Ei, tää ei voi tapahtua meille. Missä lamppumies vetää? Voi vit! Onneksi lamppumies kuoli. Lampumessa oli nolla killi. Äijät, hei. Minun pitää klatsata tää. Sillä on riisakki, sillä on riisakki.
Voi helvetti. Se on sun lampu. Meidän lampumme ei saanut tehtyä mitään. No.